tänä vuonna Bong Joon-ho'n mestariteos Parasite teki historiaa olemalla ensimmäinen ei-englanninkielinen elokuva, joka voitti parhaan elokuvan Oscar-palkinnon. Sen kunniaksi Suomen elokuvateatteriin on tuotu takaisin Bong Joon-ho'n aiempi elokuva Memories of Murder vuodelta 2003. Pienellä paikkakunnalla löydetään naisen ruumis murhattuna ja raiskattuna. Etsivät Park Do-man ja Cho Yun-ko alkoivat tutkia tapausta. Näillä maalaisilla ei kuitenkaan ole paljon kokemusta murhien ratkaisemisesta, joten heille lähdetään avuksi Soulista etsivä Seo Tae-yoon. Murhien lisääntyessä myös etsivien välit alkavat kiristyä, kun he eivät pääse yhteisymmärrykseen toimintametodeista eivätkä epäilyistä. Elokuva perustuu osittain tositapahtumiin Korean ensimmäisistä sarjamurhista vuosien 1986 ja 1991 väliltä. Ensimmäinen asia, johon kiinnitin elokuvassa huomiota, oli sen värimaailma. Se alkaa erittäin kirkkailla ja piirteillä keltaisen sävyillä, kun seuraamme pikkupoikaa leikkimässä pellolla. Tämä värisävy kuitenkin heittää jo pian romukoppaan, kun seuraavassa kohtauksessa löydetään ensimmäinen ruumis ja tutkinta alkaa. Tilalle tulee paljon harmaan ja ruskean sävyjä ja sävyissä tulee paljon synkempiä. Aiemmin kirkas ja pirteä maailma on nyt synkkä ja likainen. Tämä äkillinen muutos värimaailmassa kuvastaa myös hyvin hahmojen mielenmaisemaa. He saivat aiemmin elää rauhassa idyllisessä pikkukaupungissaan, mutta nyt heidän on kohdattava maailman pahuus. Myös katsojille tämä kertoo hyvin, että vaikka elokuva on hauska, siitä ei välttämättä tule täysin kivaa katsottavaa. Memories of Murder on paikoitellen varsin epämiellyttävää katsottavaa. Murhien uhrit on tapettu varsin julmalla ja nöyryttävällä tavalla, eikä synkkä ja likainen tapa, jolla ne kuvataan, helpota asiaa. Jos et kestä esimerkiksi mädäntyvien ruumiiden näkemistä, ei tätä elokuvaa välttämättä kannata katsoa. Tarkoituksena on näyttää, kuinka hirveästä teosta on kyse, eikä vähätellä murhien pahuutta ollenkaan. Arvostan kuitenkin, ettei elokuva mässäile liikaa näillä kohtauksilla. Murhien tekoa ei juurikaan näytetä, ja ruumiiden kohdallakin kamera viipyy yleensä vain hetken aikaa. Memories of Murder tekee pointtinsa selväksi ja siirtyy sitten seuraavaan kuvaan. Huomautan myös, etten tarkoita epämiellyttävällä kuvastolla laadullisesti huonoa. Päinvastoin koin elokuvan erittäin mielenkiintoiseksi ja likaisen kuvaston tukevan tarinaa. On myös erittäin taidokasta, miten tämä ällöttävyys saadaan välittymään katsojalle. Synkkyydestä ja vastenmielisyydestä huolimatta huumori on tärkeä osa elokuvan DNAta. Memories of Murder löytää hetkeä nauraa myös kuvottavien tilanteiden välissä. Totta kai voidaan kyseenalaistaa se, että onko tällainen kierro murhamysteeri naurun paikka, mutta itselleni se toimi varsin hyvin. Huumoria revitään erityisesti päähenkilö Park Do-manin epäpätevyydestä poliisina. Erityisen huvittavana pidin kohtausta, jossa hän on vakuuttunut siitä, että murhaajalla ei ole häpykarvoitusta, mistä sitten leikataan kohtaukseen, jossa hän kylpylässä vilkuilee ohikulkevien ihmisten genitaaleja. Genitaalit mainittu. Huumorin ja jännityksen välillä hyppiminen onkin Memories of Murderin suolaa. Sitä voisi pitää malliesimerkkinä komedian ja kauhun samankaltaisuudesta. Molemmissa paineita rakennetaan hitaasti ja sitten vapautetaan se juuri oikealla hetkellä. Memories of Murderissa esiintyy esimerkkejä molemmista ja yhdessä aivan fantasisessa kohtauksessa nämä sitten yhdistyvät. Kohtaus, joka oli menossa aivan absurdiseen humoristiseen suuntaan, kääntyikin yhtäkkiä päälailleen, kun tieto uudesta murhasta saavutti etsivät. Tällainen sävyjen välillä hyppyinen ei tietenkään toimi kaikille. Jotkut ihmiset tarvitsevat enemmän aikaa yhden tunteen parissa ennen kuin voivat siirtyä seuraavaan. Huomasin itsekin omassa näytöksessänikin, että siinä missä itse olin yhdessä kohtaa erittäin jännittynyt, jotkut vielä naureskelivat aikaisemmille hauskoille jutuille. Tämä ei tietenkään heikentänyt mun mielestä tätä elokuvakokemusta ollenkaan, vaan se oli vain esimerkki siitä, miten ihmiset reagoi eri tavalla eri tilanteisiin. Memories of Murderin kantava teema on mielestäni kysymys siitä, ketkä ovat niitä tosielämän hirviöitä. Elokuvassa Park Do-man useaan otteeseen väittää tunnistavansa rikolliset pelkällä katseellaan. Tätä tarkastellaan, kun hän ja muut etsivät löytävät erilaisia epäiltyjä. Monet epäilyistä osoittavat merkkejä erilaisista pahuudesta tai muuten vain erottuvat massasta. Memories of Murder ei kuitenkaan ole asian yksinkertaista ratkaisua, vaan päätyy totuuteen siitä, että tavallisimmatkin ihmiset kykenevät erittäin hirveisiin tekoihin. Sillä on syynsä, miksi usein kun me kuullaan kauheista teoista, me kuullaan näiden tekijöiden tuttujen sanovan, että en olisi hänestä kyllä uskonut. Park Do-man ja Cho Yun-ko metsästävät juuri tätä helppoa ratkaisua ongelmaansa. Näemme nopeasti, kuinka kiire löytää ratkaisu saa heidät toimimaan poliisille anteeksi antamattomilla tavoilla. Tämä kuvastaa myös heidän kokemattomuuttaan. Heillä on selvästi kiire päästä takaisin normaaliin arkeen ja eroon tästä rumasta murhakeissistä. Elokuvan aikana tulee hyvin selväksi, minkä takia poliisilta tulee vaatia äärimmäistä tarkkuutta ja minkä takia epäpätevyyteen ei ole varaa sillä alalla. Tulokset ovat lopulta katastrofaaliset.
Hienovarasta se ei ehkä ole, mutta Park Do-manin veriset kädet kertovat enemmän kuin 1000 sanaa. Viattomuuden menetyksestä kuulee elokuvista puhuttaessa niin usein, että se tuntuu jopa kliseeltä. Mutta tätä katsoa se pomppasi väkisinkin mun mieleen. Mä en ole perehtynyt näihin tositapahtumiin, joihin Memories of Murder perustuu, mutta mä en silti voinut olla ajattelematta, etteikö tää olisi viattomuuden menetys koko tälle kaupungille, ellei jopa maalle. Tätä totta kai kuvastaa jo alussa mainitsemani värimaailman muutos, mutta myös tavat, joilla murhiin reagoidaan alussa. Esimerkiksi lehdistö ja edes poliisit itse eivät alussa tiedä, miten murhapaikalla tulee käyttäytyä. He vaeltavat edes takaisin vaarantain todisteita. Lisäksi kuva, joka poliiseista otetaan ensimmäisen kiinnioton jälkeen, on aivan absurdi. Tuntuu, että nämä maalaiset ei tajua tämän tilanteen vakavuutta heti. Myös Park Do-manin ego kiinnitti huomioni. Alusta asti hän on niin varma taidoistaan, vaikka on todellisuudessa täysin kujalla. Hän ei luota kaupungissa tuotuihin metodeihin, vaan takertuu jääräpäisesti omiinsa. Erittäin kertomaan kohtaus, jossa naiskonstaapeli Kwon Kyo löytää yhteyden murhien ja radiossa soitettavan laulun väliltä. Park Man-do ei voi uskoa tätä naisen keksimää teoriaa, vaan takertuu jääräpäisesti omaan kikkelikarva-ideaansa. Memories of Murder oli upea ja ajatuksia herättävä kokemus. Mä oon todella iloinen, että se tuotiin Suomeen elokuvateatteriin nähtäväksi. Se oli hauska, jännittävä ja mielenkiintoista katsoa. Ensi kerralla taas lisää Star Warsia, rakkautta ja kunnioitusta kaikille.